Laske allekkain. 3,65 miinus 3,46. 5 miinus 6. Ei voi laskea, 5 on pienempi. Täytyy lainata. Eli mennään tänne kymmenesosiin lainaamaan. Siellä oli 6 kymmenesosaa. Lainataan sieltä 1 kymmenesosa. 1 kymmenesosa on sama kuin 10 sadasosaa, eli tänne tulee silloin 10. Täällä on 5, eli 15. Täällä oli ensin 6 kymmenesosaa, lainattiin 1, jäi 5. 15 miinus 6 on 9. 5 miinus 4 on 1. 3 miinus 3 on 0. Pilkku, pilkku ja samaan kohtaan tulee pilkku. Vastaus on 0,19.